nyt olisi tarkoitus lyhyesti puhua fintechistä eli financial technologysta ja mitä se tarkoittaa. Eli nyt viimeisen parin vuoden aikana oletkin varmaan lukenut lehdistä fintechistä ja siitä, että miten se disruptoi finanssialaa. Käytännössä fintech tarkoittaa kaikenlaista teknologista innovaatiota finanssialalla. Se voi tarkoittaa maksamista, pankkiasioiden organisoimista uudella tavalla tai hoitamista uudella tavalla, sijoittamista, vakuutuksia ja myös kryptovaluuttoja, eli bitcoineja ja niin edelleen, mutta puhutaan niistä eri videoissa lisää. Sen tekijänä voi olla startuppi, pankki tai sitten ihan jonkun muun alan yritys. Esimerkkejä tämmöistä fintecheistä on sijoitusapplikaatiot, vertaislainat, joukkorahoitus ja tämmöisiä fintech-startuppeja on maailmassa yli 10 000 kappaletta. Sijoitusten määrä on ollut pitempään jo kasvussa ja vuonna 2016, eli viime vuonna, sijoitettiin miltei $20 miljardia näihin fintech-startuppeihin. Suuri osa fintech-startupeista tulee Yhdysvalloista, mutta Suomessakin on pikkuhiljaa alettu herätä tähän ilmiöön ja suomalaisia esimerkkejä on muun muassa Holvi, minkä BBVA osti hetki sitten ja Investor, tämmöinen joukkorahoitusalusta. Joko olet päässyt testaamaan itse fintech-startuppeja? Kommentoi tuohon alle.